No, tämä työhän on niin merkityksellistä, koska tässä me saadaan auttaa ihmisiä. Me saadaan luoda sitä uutta elämää tai auttaa sen elämän synnyssä. Onhan nämä ihan niin kuin hirveän tärkeitä asioita monille ihmisille, ja monet kamppailevat lapsettomuuden kanssa, niin on mahtava olla apuna tässä. Minun nimi on Elli Ravander ja minä olen IVF-biologi ja työskentelen Felicitas Mehiläinen Oulussa. Se on aina ollut minun unelma-ammatti. Opiskelin tosiaan biologiaa ja sitten oli ihan mahtavaa, että avautui tämä työpaikka ja hain tätä työtä ja sain tämän työn. Eli kyllä tämä on aina ollut semmoinen unelma mulle. Minun työssä parasta on tämän työn merkityksellisyys ja monipuolisuus. Tämä on ihan mahtavaa työtä, mitä me saadaan tehdä. Totta kai tämä meidän ihana tiimi, hyvät työkaverit. Semmoisessa hetkissä koen ylpeyttä tästä työstä, kun me saadaan aikaan niitä raskauksia ja kun niitä lapsia syntyy. Totta kai ne on niitä huippuhetkiä. No, elämäntehtävänähän sopii meille ihan älyttömän hyvin tähän Felicitakseen. Eli meillähän on se, me autetaan sitä elämää alulle. Niin kyllähän se sopii hyvin.